Tapaa se! Kyllä! Tapaa se demo! Hyvä! Yes! Battle medic. Teetelisiä sitä Jee, voitto! Easy! I'm coming! Tehdään vähän niin. Näetkö sinä tuon? Täällä on joku... Easy, I'm here! Hei, mä menen. Ei jumalista. Jo ennen. Viimeinen. Go. Low prim low. Noni, let's go. Attack! Kyllä! Kill the demo. Do the point, guys. Jee! Kaikki servus sun SMGs. Dominoidaan edetään. No, engineer, no. You're not gonna survive. Sehän meni hyvin. Noni, mulla ei vie striikki. Kaikki SMGs nipuu ja hunsa. SMGs pois. Muukset. Minä olin pieni. Surprise. Käyttiin vaan konekivääriä. Meillä on muuten sitten vähän pulaa näistä helttipaketeista. Vittu mäski meitsi. Ei, mä palan täällä ja mulla ei oo helttiä. Tappukaa rikki. No niin! Ja se medikki syntyi just sen jälkeen, kun mut on tapettu. Toisella assa. Niin, se kun sittenkään voit käyttää sniperia ja mutta SMGtä niin eteenpäin. Hyvä Dede, ammun ne. Ja te ootte. Move you fat asses! Putis. Siis mikä aika se? Putis. Menes heti, Mä menen nappaa tuo medikin. Nyt tulee turpaan, tajuuksä ihminen? Haittaako mitä minkä haulikko se on? Ei oo peli, kun se on vittu läski veitse helaa! Me pois! Läski! Se on aina kaikki. Antakaa! Läskien invaasio! Mä palan! Mä Läskien palan! invaasio! Perseeseen ja Spyro tulee tilalle. Spyro, mikä on Spyro? Missä kätte Se on se yks peli. Mausla niin. Ei, se on se hyvä peli. Kaikki vaan juoksee. Hyvä peli. Kuka kesti pointille? En mä voi! Mä voin. Kuka keski pointille kaikki? Joo. Tulossa. Minun osui. Ei keskipointille. Mä oon ottamassa tätä! Minä olen ottamassa tätä täällä! Maistoja. Joo, meidän tiimissä on joulu. Mä palan! No niin, pitää meidän lähteä pikalla pointille. Jaa. Nice. No 7 Attack! Päästäkää muutkin bileisiin mukaan. Ei sillä ole peli kolmonen. Ai! Sahan pointti. Minä sain. Mikä on Minesain? Joo. Se on minä sain. Sopiva määrä. Jep. Niillä on muutama! Niillä on yli sakkelin koko tiimi. Molemmilla oli sama idea, raketti paskaa alta. Tietysti. Jep, yksi skaa. Perseen reikä voisi olla kuolematta yhdellä skautilla. Mulla on vähän taksu. Alta. Oot se kuollut mennä. No nyt koko tiimi on siinä. Me pitää mennä tuon torniin.
Scoutti, saatana Uber. No vittu, se on tietenkin vittu overhealattu ja se on dedi. Toikin näytkö sinä tuo? En. Demolla ehkä pärjäät. Myrolla et pärjää. Sotulla ehkä. Scoutilla et pärjää, koska mä en sitä oikeesti niinku pelaa yhtään. Eikö sun pitänyt alkaa meinaamaan Scoutille kanssa? No niin. Ja kato, mä nyt sit alkoin ajattelin, mutta pitäis ruveta dedi, että olisiko sitä dedistä niinku parempi Scout. Is. Niinku. Sanoinkin. Vähän riippuu. Vähän riippuu, että mistä reistä katsot.